Ei tarvitse kauhean olla missään pinkkeihin painoa. You have the same problem than I have. I know. You should be able to stay there in the corner and say, away. Se on vielä hyvä tunti. Aijanilla on kaikkein parasta. Käydä! Good girl! Se on kamala mukava huomata, ettei oo ainoa. Muistan aikaa, kun painin tähän kysymyksen ongelman kanssa. 20 kiloa. Mä en kyllä muista vielä ihan hyvin esityn kuin hetki, kun mä tulin tuolta pois. Se oli vieläkin tuolta morjesta. Mitä paikka? Onnuksia vielä? Ei. Mun mielestä tänään mulla ehkä hivenee ahdistuksella. Ei, ei Ah!
tuli jää. Sõrme just on, et ma olen talle selle tagale. Siin on see nüüd. Aus! Mul on lampad. Aus! Mul on just leed. Lie down. Lie down. Lie down.